No niin. Liukulinkki. Liukulinkki, eli tämmösen... No, mikä tämä nyt on? Tämmönen kaupallinen fleksi, johon on asennettu tämmönen juokseva linkki. Helpottaa lenkkeilyä nimenomaan täällä poluilla. Fleksiä en koskaan suosittele missään nimessä, että käytetään kaupungissa. Suotikka tämmöstä liukulinkkiä. Koira tekee tarpeittain ja tonne voi olla vähän siinä irralla ja jousi antaa täältä fleksin päästä myöten. Ja sitten tuo linkki juoksuu vapaasti. Voivat koirat mennä välillä jopa eri suuntiin, eikä vauhti edes hiljene. Tarkoitan tämä kävelyvauhti. Itellä on ollut käytössä tosiaan jonkun aikaa tämä nimenomaan näillä metsälenkeillä. Koirat on tottunut tuohon hyvin. Molemmat kulukko samalta puolen puuta. Tässä näkyy hyvin, kun se juoksuu tuo linkki. No, se antaa pelivaraa molemmille koirille. Toinen, jos ei halua pysähtyä ja toinen pysähtyy hetkiseksi lirauttamaan, niin se kyllä onnistuu. Jos ketään kiinnostaa, miten tää tehdään. Tosi yksinkertainen valmiste. Ei löydy, eikä kannata tehdä kaupallisista. Tää on tehtävä nimittäin umpilenkkeihin eikä mihinkään lukkoihin. Koska silloin ne männee lukkojen välistä juoksuu siimat ja koirat karkaavat. Ihan varmasti. Kokeiltu on. Mutta tämmöstä. Nyt.